Joo, sehän on muodontaa ja muodontaa päivä ja onpa kylmä ilma nyt. Tuntuu, että se on päivässä kylmenet tuo ilma nyt ja vituusti. Käypä postit kahtomassa ja sitten salille. Perinteinen operaatio. Sehän on muuten, ketkä on huomannut, niin Zubelsi niin poistanut kanavansa. Se on lyönyt pillit pussiin nyt. Vituun Zubeli saatana. Mutta niinpä se varmaan on nuhi. Mutta niinpä se Zubeli kohdalla, kun ajatellut, että se noita mopovideota teki, niin joskushan ne loppuu, että se on tainnut jo mopon myyä ja kohta siirtyy aattoon. En tiedä, tekisikö tuo sitten uuden kanavan, en usko. Tuli tuossa mieleen noista päättäjistä, niin päättäjistä, kun ne kaiken maailman 500 päätöksiä tekee, niin tuossa kun Iisalmen torilla on se Ellirilli, se yksi grilli, niin semmonen rilli vaanu, niin nehän päätti täällä Iisalmessa, että se ei saa tuossa torilla olla. Kun se ei kuulemma jää tuohon uuteen torikuvaan. Kuva, että se piti siirtää tuosta torilla, jota tuonne vitun sivuun. Tuonne yhden kaapan taakse. Siellä on tuas 500 päätä lyöty yhteen ja päätetty, että syvempäs tuossa vähän yhden yrittäjän leipeä tuas. Yhdessä päätetty, että syvempäs tuossa tuas yhden yrittäjän leipeä, että eihän tämä rilli voi tässä olla, että kun tämä ei käy tähän torikuvua. Mitä niin hienoa tuossa torissa nyt on, että siinä ei joku grillivaanu käy, että onhan siellä jäätelövaanu ja sun muitakin, niin on se vittu kyllä, siellä on tuossa konjakkilasia lyöty yhteen, kun herrat viisanne päätöksin. Niin kuin tuossakin torissa olisi jotain hienoa, että siihen ei mukaan joku rilli käy. Tuommoinen ruma esiintymislava on tuossa, missä kerran vuodessa joku kengätön hippi soittaa viulua, niin siinä ei saisi grilli olla sitten, hei vittua. Mutta minä muistelin, että minä olin lehdessä lukevin, että ne on nyt pikkusen joutunut tähän peruumaan, että se saa, että olko se, että se syksyllä sattua se grilli tulla siihen, mutta on melko sietämistä tuossa. Saatana. Tuollahan se rilli nyt on, missä minä tässä oon. Tuolla on se Ellirilli. Ja tori on tuolla. Tuolla takana nyt, niin tänne syrjään vittu, tänne pitää nyt tämä rilli siirtää. Ottamas postia. Sama aina käydä sitä mukka, kun näitä tulloo läpi, niin ei tarvi sitten viikonlopulla vittu hirveetä läjiä käydä. Siinä on kirje. Mikäs se tämä on? Mikäs tonttu se tämä on? Siinä lukko tää Kuopio. Mikäs tonttu se tämä on? Se on tonttu. Onko se tämä se tonttu Toljärvi? Kauan aikaa sitten uskottiin, että jokaisessa kodissa asui oma kotitonttu. Kun tontusta huolehtii hyvin, sai osaksi hyvää onnea. Vanha suomalainen tarina kotitontusta elää yhä näissä keraamissa ja tonttuveistuksissa. Keraamikko Päivi Vilanen. Niin, on tämmönen. Sitten teillä lukkata, jos tämä tosi sinulle parempaa onnea, Hetaa. Hetaa Kuopiosta. On lähettänyt tämmösen onnen tontu. Jospa se tämä tois onne sitten. Tuommoinen on tuo kirje. Semmonen. Jospa se tois sitten parempaa onne. Kiitos Hetalle tontusta. Tontusta ja pottuhan se on semmonen tonttu, että multa löytyy jalakon välistä semmonen taikasauva, jolla se tuo onnea naisille.
naisille tupi onne se pottutontu. Pottutontun taika. Taika saava, että siinä olisi Harry Potterin ihmeessä, kun minä sen vien pöyttä. Minä sanoin, että katoppas Harry tuosta. Katoppas Harry tuosta, saatan. Kun ruvetaan taikon. Ja kohtahan on joulu. Jouluhan on antamisen aikaa. Joulu on antamisen aikaa. Jouluna annetaan, jouluna annetaan, kyrpää ja piparia. Tässä laillaan semmosen joululaulun nyt etukäteen, eikä joulutunut. Jouluna annetaan, kyrpää ja piparia. Koska joulu on antamisen aika, minä jouluna annan kyrpää. Jouluna annetaan ja jouluna nussitaan. Satana, nyt on joulu taas, on aika kyrpänä nussia. Ei vittu. Jouluna annetaan, piparin kulmasta nuolastaan. Tittiriditti, tsipäripärit pampai. Joo, mutta nyt minä lähden salille. Joo, sen nikotinin ja sitten minä olen... No voi vittu nyt! Saatana, kun tupakka pysyis suussa. Ja sen nikotinin ja sitten minä heitin roski. Roski, että tuota... Kun tähän mennessä, niin nyt... Nyt jos, sillä olisi, nyt jos ne olisi oikein täällä heti, niin ne olisi ottanut jo yhteyttä. Yhteyttä, mutta eipä kuulunut mitään, niin... Minä nakkasin sen roski, kun ei ne tietenkään ota yhteyttä, kun ei semmosia henkilöitä olemassakaan. Kaikki ne koettaa, saatana. Kaikki ne tuntuu koettavan, mutta... Ei se pottu kato ihan nui helppoin menee. Nui helppoin kuitenkaan. Ensi kuussahan se on sitten Kuopiossa se miitti siellä. Mikä se on sen paikan nimi? Ja joku talo se on, missä sinnehän tullut sitten kaikkia muitakin tubettajia ja tuota... 25.10. kun se taisi olla. Niin se taisi olla. Että tulukkee kaikki sitten sinne Kuopiosta, ketkä pääsitte ja... Tuota... Siellä on kaikkea varmaan. Siellä on pillua ja siellä on vaikka mitään, kun siellä rassattaa rööriä ja... Kaikkea tämmöstä kivaa. Mutta katsellaan sitä sitten lähempänä.